Terve. Läksin kahtelemaan tänne vähän karhun ruokapaikkoja. Nythän siis eletään 24. päivää toukokuuta ja kevät kesä on kääntymässä oikeastaan kesäksi. Nythän on semmoset ajat, kun karhuillahan on alkamassa juhlaajat. Ruokkohanille on tarjolla nyt hirveästi. Korva siihen nikahtakkeen. Hyvän kokossi isoja korva siihen nikahtakkeen. Tuonnekin nousi. Tuotesta olisi mukava kerät. Onhan teillä vaikka kuin. Tuonne hittolle. Tuolla. Niin ne karhut. Tuossa tuo kevät on melko ankkeita aikaa, niin melko pitkän männyt, ei mitään muuta oikeastaan, kun ne olisi joku hirveen sopi tapettu, joku karhu, taikka sitten jos on missä mitä törkyjä, mitä syyvä. Ja jotakin kusiaskekoja tonkkiin, niin nyt on kovasti työala monessa paikkoa. Männyn kannot. Ei pakko näyttää tuossa kahdella. Oli hyvä ihme kuitenkin. Ja ei ne männyn kannot itse, vaan sillä männyn kannon kuoren ja kannon välissä asuva se kantojaran toukka, eli Raguim Inquisitor, vai mikä se oli latinaksi. Niin se on semmonen, mitä ne mielellään raputtelloo nyt. Ja siihen pitää olla semmonen sopiva parin kolmen vuoden ikäinen kanto, minkä alle se männö se toukka. Semmosia paikkoja me on ehtimässä tässä. Joskus kun se oikein sattui se karhu hyvälle semmoselle kannokolle, harvinnusalalle taikka aukolle, niin se rapsuttelloo yökausia sitä, tai minkä aikaa sillä männökkä, niin sitä aluetta. Se käy systemaattisesti kaikki kannot läpi. Ja semmonenhan paikka olisi se, mistä minä haluaisin sen valokuvata. Minä olen haaveillut sitä iät ja ajat, vaan minä olen ikinä onnistunut. Niitä toukkihan se suopi sieltä kannalta. Hyvässä kannossa on saattaa olla 10, 15, 20 toukkoa. Joissain kannossa niitä ei ollenkaan, joissain enemmän, joissain vähemmän. Se on jo varsin varhain alkuillasta tulloa ja iltapäivällä ne kannokoille monesti, jos on suojainen rauhallinen paikka, missä se pystyy käymään. Semmoista paikkaa, kun pesisi kyttemmin, että sopivasta tuulen suunnasta, niin voisi nähdä hyvin niin karhu. Se on piassissa vähän pienempiin karhujen hommia, mutta kyllä ne ihan raapat ukotti tekköistä. Niin sitä me nyt yritän ehtittäisiin. Tää aukko on ainakin semmonen, että tässä ei ole vielä käyty. Sitten kun on sopiva paikka, niin voisi vaikka kamera ansa virittää sopivalle kannalle. Kuvommasta. Sekin olisi hauska projektiotto. Joo, no sittenhän kun ne kuorii nyt niitä kantoja. Mutta ihan mahdottomasti tätä korvasin, niitä melkein joka laikussa. Nythän ne syöpi laiduntaa vihreätä ihan mahdottomasti. Siis tuo tuore heinä on semmoista, mitä ne syöpi paljon. Ja nythän niitä voi nähdä niillä heinäpelloilla. Ja niityillä melkein siellä, missä niitä karhuja vaan sattuu asustamaan. Hyvin niin helposti. No tiedän, että ei tällä hetkellä tunnu olevan hirveästi karhuja, eikä tällä hetkellä niitä peltojakka, niin tiellä on kotona nyt, että me yritin näitä muutamia sopivia paikkoja käyttää hyystelemässä, mutta aika toivotonta on. Mutta se on kuitenkin nyt semmonen erittäin tärkeä ravinnonlähde tällä hetkellä karhulle. Ja sitten, voi kukka on karhulle suurta herkkuu. Tuossa muutama vuosi sitten
Onko sitä 7 vuotta aikaa? Niin silloin Heinävaarassa kylälle mennä, tai tullaan Joensuusta päin, niin vasemmalle kädelle jääpi semmonen mäki siihen, niin siitä kuulin silloin, että karhu oli siinä nähty, ja siihen menin sitten yhtenä iltana tuota lasten kevätjuhlan jälkeen, oliko ne Eskarissa vai Päiväkoissa vai missä ne oli, kummin niin, niin tota, menin siihen pellon laittaa silloin ja kerkisin odotella siinä, no ehkä 1,5 tuntia enemmän, niin sen muistan kuitenkin, että kello oli 9:40 illalla. Ja ei ollut mitään tullut siihen pellolle ja itikattiin aika paljon härnäsminnuun siinä. Kevään ensimmäiset todella raskat ja rasittavat itikat. Niin minä sitten lähdin sinne alemmalle pellolle. Läksin sitä vähän kävelemään sinne lähemmäksi kylleen siitä, että onko siellä mitään nähtävää. Sitten arveli jo pihaan lähteä sitä pallautumaan, niin tota, kuitenkin tuli semmoinen olo, että pakko on käydä vielä sillä mäellä kahtomassa se nurmi, että onko sinne tullut mitään. Ja siihen pellolle, niin yhtä aikaa tuli karhu sitä kiviraunia yli siihen peltoon. Ja tota, se rupesi heti syömään siinä sitä voikukkoa ja heinne. Ja me rupesin kuvvoamaan sitä, siinä meidän välimatka oli joku 5-60 metriä. Niin ei se tiennyt minusta mitään, vaikka me seisoi ihan aukkilla pellolla. Pikkuhiljaa jo kävellä käpsyttelin sitä suoraan viivasuoraan kohti, että liike ei paljasta, ja pääsin semmoisen vajassa 40 metriä. Sitten se rupesi vähän eppäilemään, että tässä on jotakin bilunkia. Se välillä se sitä hojotti siinä takajaloilla, ja tuota niin, sitten se painoi piata alaspäin, kun se yritti tihrustoa ja tuijottua minun, että onko tuossa joku vai eikö sinä ole. Sitten se taas nousi seisomman. Yritti vainua vettä ja kuunnella, vaan ei suonut tolokkaan. Lyhyen videon sen kuvattu siitä sanon sitten sen huojumisesta. Mutta tarkennuksen ammuin monissa kuvissa ohi. Lopulta se sitten tuli siihen päätökseen, että kyllä tuossa muuten jotakin vilunkia on, ja sitten se lähti sinne vasemmalle käylle kulkemaan hyvin epäluuloisen näköisenä kiertämään vähän minun ja koko ajan tuijottu pällisteli. Ja sitten kun se hoksi, että ei perkele tuu jätkä seissoo tuossa pellolla, niin kyllä sille tuli karhulle kiinni. Ja sen jälkeen sitä ei siinä ennen näkynytkään. Ja semmonen mukava muisto on sitä voikukkaan hommasta. Ja kyllähän niitä tota aikoina niin tota on minä nähnyt muulloinkin, mutta oli ainut hyvä, semmoinen hyvä kerta kun, ja semmoinen mukava muisto sitä, kun onnistuin kuvvoamaan. Ja sitten tuota, kun voikukka on mainittu tässä ja tuo Kantojärän toukka, niin nythän lähestyy. Oho. Nyt lähestyy pikkuhiljaa jo tuo aika, jotta ne lähtee haapoja taittelemaan. Se on se haavan lehti silloin tuoreena, niin se on suurta herkkuu karhuille. Sitä näkee tuolla karhumailla autoillessa sitten, kun niitä taitettuja huopoja näkee siellä tiellä. Sitten niistäkin ei niille kokonaan sitä riivi ikinä, vaan ne maukkaimmat, viimeisimmät leheet sieltä. Mutta se menee aika nopeasti se aika ohi. Ja se ei ole vielä meidän korkeudella. Perkeleenkö mä käärännen lentikeuhko? Se ei ole vielä meidän korkkivalla alakana se homma, mutta
Ei mä monttoa päivä, niin rupeepa niitä huapoja näkymään. Semmosta. Tää aukko oli tyhjä. Käymään kahtamassa seuraa. Mulla on pari harvennusalloa tuossa tiossa. Ja sitten on pari tuosta aukkoa, pari hehtaari aukkoa. Niin ne pitää käydä illistelemässä. Tässähän on kaiken näköistä jälääkkiä kyllä tiellä, vaan tässä on ihan mistä hirveen jälki ei ole mikään. Hirveen vanha tuossa. Noin, sitten heti kohta on karhun jäljet. Katsotaan. Tuossa näkyy jo. Tuossa. Kohta näkyy paremmin, että saatte kamerallekin. Tuossa astunaan tuohon hirveen jäljen päälle. Tuossa. Sitten männyä. Jatkaa tietä pitkin. Ei nämä monttoa yötä vanhat jäljet varmaan. Tuossa näkyy aika hyvin. Tuossa on kumisoppaissa takakäpälän jälki. Tuossa etuinen känä tiehen tuossa. Puolikas jälki on tässä. Noin ikkaasti. Tuossa näkyy ihan varpan. Kynnet ja kaikki tuossa näkyy. Noin. Tää ei ole vanha jälki. Eikö hirveä ajalla, kun hirvi on mennyt aika vauhdilla. En osaa sanoa, että tiedätkö ne on sitä samaa ikää sillä. Tuossa on aika hyvä jälki tuossa. Tuossahin näkyy. Katsotaan mielenkiinnolla mihin tää mennään. Olisiko sehän sopivan kun sitä tikku, jolla mittaa sitä jäljen. Saisi vähän mitään tuosta. Mä sain just samaan mitään. Tuossa aika hyvät jäljet siinä. Tää helkkarin hankalalla päivänvalossa tämä kuva meni tästä tieltä. Tuo silmällä hahmottaa tuon jäljen hyvästi, mutta eikä me ajoin autolla sen pian. Silmällä hahmottaa tuon jäljen hyvästi, mutta sitten ei kameralle sitä ei mennä. Hetko se muuten mahtaa melko varasti olla sudenjälki tuossa. Tuossa. Aika haipakko on tullut, eikä tämäkään mikään vanha. Eipä nyt oikein saanut tuohon asettu mun tuohon kuvaan tuon jälki. Jos joku oli niin tarkka silminen, niin huutakkeen hepi. Tää yritte kahtua, tuossa on muuten mitussiin hyviä tömpsyä. Tömpsyreunoja, niin katsotaan niistä, jotta onko niissä sitten paremmin näkyvissä. Eestakaasin oli läpsytellyt tuota tietä. Pitäis katsoa illalla polkusin pyöreä tulla ajelle tänne saunalenkille. Minnistortin koiran häiriöksi, mutta on hiljaa vaan liirallistillä polkupyörillä. No nyt on semmosia karhun jälkiä, mitkä varmaan näkyykin. Auto ikkunasta pongasin tuossa. Tässä on hirvi kävellyt tietä pitkin ensin. Nyt on se karhu mennyt tästä. Tätä reunoa tuossa näette. Tuossa on jo ekaan kerran. Tuossa nuinikkaasti. Sitten se mennöö tässä. Siitä se on läpsytellyt ukko. Nätti takakäpälän jälki on siinä. No mie en oo kyllä ihan varma, että onko tässä äskeinen karhu, mitä mie kahko. No mulla on se tikku tuossa, onko tää. Vai onko tämä peräti pieni? Totta. Joku hyvä etukäpälän jälki tästä, niin ei ihan pidä tuosta kykennää, mutta tuossa on aika hyvä. On se mahtatu se. Samaa on.
Ei nää hyvin vanhat oo kyllä. Kun nää erottuu vielä näin ikkästi tässä. Kovalla tiellä tässä pölyissä. Tässä piti muutamia kannokoita olla, mutta onko ne männyn vanahaks ne harvennukset, mitä minä olevinna tästä tulin kahtelen. Tässä muuten yksi kevät, se oli kevät kesse, niin mulla oli riistakamera kuvasta tätä tietä tuolla. Karhu keskellä, no aamupäivää se oli, niin iso karhu läpsähti sitä tieltä ja myös herkon kanssa vähän tulin tähän liinailemaan sitä ja sitten tähän taimikkoon tuli, niin tässä huomasin sitten, että siinä oli semmonen ojanpu, kuivana ojanpohja, niin siinä oli sitten kahden kokoista karhun jälkeen. Se oli joku 16 sentin tietä, missä aika iso ukko se toinen ja sitten tämmönen pienempi on se toinen. Ja sitten ne ajautuivat tuolle yhden minun kameralle sitten. Oliko se seuraavana iltana vai kaksi iltaa sen jälkeen? Ja siitä tuli sitä hirmu hyvää pätkeä, kun ne puuhastelivat sille. Tässä on läpsitellyt minusta aikaisemmin, näin saattaa olla vähän vanhempi jälkeen. Tulee muuten hyvän näköinen aukko tuon, mikä on kaahtumassa. Mie en muista yhtään, minkä ikäinen tuo. Se on tuo aalto hakemassa ja siirrytte pois tuosta tieltä. Tuosta on ruopina yhden. Tämä on karhun raapio. Katsotaan, onko se saanut yhten toukkos. Se tekkö semmosen... Se tekkö se toukkaa semmosen pesään siihen semmosen... Ei oo tästä ainakaan niitä toukkii. Sun voi pesellä muuttaa, mitä se tonkkii. Mut tuo nyt ei vielä... Tuo nyt ei vieläkään vastata minun käsitystä semmoista paikasta, mitä minä olen ehtimässä. Sitten kun ne punaisena helottaa tämmönen koko harvennusala, että niitä näkyy siellä tiellä niitä kantoja, mitä se on ruopinut, niin semmonen olisi minun toinen. Sitten tämmönen lämmin ilta ja sopivalle tuulen suunnalle tulee asettautu siihen. Kahtoo, missä se on se. Karhulla se työmaan rajaaja. Siitä sitten. Siellä olisi kyllä kantoa vaikka miten, vaan en ymmärrä. Tuolla he. Ja tuossa. En ymmärrä minkä tähän tälle karhulle on nämä kelevan. On toinen niin aukko tuolla takana, mikä sen nikkaa. Tiellä näyttäisi kyllä ruopinne, mutta... En minä oikein osaa sanoa, että onko tänne sitten jo mennyt. Jos on hyvää työmaa, niin yksikö kanto ei jää ruopimatta. Tuolla näkyy, on nää eitomat tuoret. Tämä on joko tuolla. Tää on joko aikaisemmin tehnyt tätä. Katsotaan. Mutta kantoja on kuitenkin kuorimatta vielä. Ja vähän kiireellä. On tässä siellä tiellä. Tuossa on yksi. Tuossa on toinen heti tuossa. Sitten tuolla tuaimana näkyy tuolla tuon koivun takana. Niin siellä näkyy olevan. Ja minä lähden takalaittoa pitkin kierrän tuonne. Ja tulen sitä ajouralta tielle ja katson ne karhujäljet siinä samalla. Tämäpä kun pia-assissa on ollut sitä korpikuusikko. Niin ei tässä ole koko petäjän. Ja se on melkein rapi, mitä tässä läpikulukissa on vastaan tullut. Mutta tuo toinen puoli tuossa, niin se on enempi kangasta. Siinä voisi olla, että se olisi mäntyvalta. Tässä olisi hirmu hyvää suhe, kun tuossa ympärillä karhu matkailla kyllä päivät. Kahpittaa jatkaa. Arvelkepa
arvelkepa monta tuota koppeloa ja teidän pesseä saattaa mennä tuon pitkäkyntisen suuhun teillä aina keväisin, kun täältä tuota harvia tälle systemaattisesti kiertää. En sano suinkaan, että niihin pessiin välttämättä erityisen paljon olisi tulla aukoilla, mutta mitä sielläkin on, niin se saattaa karhu aika mielellään pistellä munat parempiin suuhin. Eikä niin kulukissa ehkä niihin törmää löydä niitä, mutta tälle varma, kun se rupeaa panna tiettyjä alueita systemaattisesti, kun se metrimetrille kuuluu läpi näin. Että niitä vähän levommin löytyy sillä keinoin. Myös korppi ja palokärkihän penkoo noita kuoria, noita kantoja harvakselta, mutta kyllä sen tietää sitten, kun se nalle mihin tullo, niin se on tosiaan semmonen, että se kun ottaa työmaaksen sen, niin siinä voi olla satoja kantoja sitten, mitä se käy läpi. Kyllä sillä varmaan maha täyttyy aika hyvin niistä. Kuten niin, se ottaa useamman gramman painossa toukka yksi. Se on sellainen valakoneen semmonen tuon pituinen se toukka. Tuo oli tosiaan tuota närrekköä. Melkein kokonaan tuo ala tuossa. Niin, tässä on muutama mäntykangas tuossa eessä, missä on kanssa pienet aukot, niin käypä ne kaatumassa. Pentuporukan jäljet, kun jostain löytäisin tosi hirmu onnellisiksi. Tässä on mennyt tätä reunaa pitkin. Ja korvasienta ihan siis ihan tiedäkin vaikka kuin. Tässä on pitkin matkoon tuossa ojaassakin. Tätä pitää muuten tulla mahtua tieltä kerran. Onko tuoda hirveen jälki, jos korvasiennin piirissä. Tässä katsokin. Ja tuolla toisella puolella. Tuo korva sinne älyttömän hyvä sieni. Siis ihan mahdottoman hyvä sieni, mutta on niin työläs. Viime keväänä kerättiin tuota hattuvaran takkoa, niin rannan kanssa niitä varmaan joku nyt ihan täyttä muovisäkilistä. Semmosta kaapon pussi. Kerätössä ei mennyt pitkään kerran, niin oli hauska. Mutta sitten koko illan suot tuossa pihaamalla keitti niitä. Ja sitten ne kutistuu aika pienne. Lopulta ne vaan tuossa tuntuu on niin vahvikas kerätä kyllä, että pystyy hyvältä paikalta suomaan niin isoja määriä toteen. Joo, käymässä ne kaksi muuta tienpätkiä tuosta kahtamassa ne aakot ja sitten röksässä se yksi aakko ja sitten mennään pihaan. Sitä joka hoitaa, mikä se tästä on tullut. Tämmönen pikkunen jälki on selvä. Hetkinen tuossa. Noinikkaasti tuli, niin mäkkärän jälkihän tämä. Tuossa näkyy hyvin. Pien mäyrän jälki. Kynnen jäljet näkyy tuossa pian. Sitten häviivää tuo. Joo, tässä on semmoinen 2,5 hehtaarin harvennus, mikä on männikköä puhtaasti. Niin tulin tätä kahtomaan, niin taisin myöhästyä. Nää on nimittäin ruovittu. Tuolla näkyy tuolla eteenpäin. Tuolla. Yksi kanto. Katsellaan, jotta tuota kävikö näin. Ennähän tämä ei kyllä valokuvaamissa etten sopisi, kun tuota
On nää ruovittu. Siihenhän tämä jokin palokunboksen sopisikö, kun tota... Tää on niin tukkonen. Tänne jos jät... Karhu vonkkomma, niin tota... Siellä ei kyllä näkyy, mutta kovin kummasti tää. Sen pitäisi ihan likeelle tulla. Silloinhan sitä saisi kyllä hyvää valokuvaa, mutta... Se on niin paljon... Niin paljon joutavia muuttujia siinä hommassa, että se ei kyllä... Se ei kyllä onnistu. Jos tulee hyvin monta tuntia tällä metän sisässä istut, niin tota... Hajukerkin päälle pitää joka pakko. Ei se mikään karhu niin tyhmä, että se sen... Semmoisen kärryvä ukollukset tulis tuota. Näyttäkin. En tii. Minä vähän luulen, että läpikulukissa on tämä niin paljon raapinut. Eikä tää nyt ollut tämä äkkäs semmonen kuin me kuvitteli. Eipä lyöny leiville. Ei lyöny leiville tänä päivänä tämä. Vai se? Jos ei yritä, niin ei se onnistu ikinä. Tää jatko ehtimistä. Ja noita vähän siniittiä ja sen verran seurata. Yksi pelto tuolla on, minkä mitä teidän illalla. Roneella se olisi hyvä tähän yhteen. Taikka sitten käyn kävele ympärissä. Mutta tota... Teillä on vähän hankalampaa tämä. Kun ei oo oikein noin... Samanlaisia mäntykankkaita ja männiköitä ei oo kuin esimerkiksi tuolla valtionmaalla. Muualla niin tota... Ne on niin pieniä nää kuvia, että nää tullut aika äkkiä ruovittuja. Eikä niitä oo samanlaisia. Että varmaan tota tuo ravinto siellä paljon enemmän keskittyy näihin. Ja useammalla karjuhulla, kun sitä on enemmän tarjolla sitä kantojärän toukko. Mutta! Eipä mitään. Laittaa asiaa. Muistakkehän tilata kanavoja. Tykätkö jos. Koitte, että jotain on tästä illoja hyötyy tästä minun videosta. Ei kun vaan odotellaan. Mitä tuota maailman eteen puottaa ja sitten tehdä uusia videoita. Jotta, ei muuta kuin hojo.